Joo. Ei muut saa nähdä. Mennään tähän. Ai miksei noi ajajat työnnä? Just sitä varten. Tämä on kyllä, mutta ei silti, mutta... Ei tosaa sentään, mä toivon autoa sentään ulosa. Niinpä. Mennään kaivannut vielä tuolta, mutta jotta se tuli häikkiä, jotta on siellä. Se on siellä, hei. Mikä? Se ukko on tää, saatana. Ujo. Älä. Se on siellä, eikä missään... Tuolta, jos pääsee kiertämään tuolta, niin se on aina... Ei juh, ei sitä ihmettely, ei. Satana. Saiks sä kuolla, hei? Saiks sä? Mulla on videolla menossa. Aika hyvin. Yeah.